Kiitoksia Anja ja kiitoksia Jamkille kutsusta tulla tänne Jyväskylään. Ihana nähdä, että näin paljon porukkaa on paikalla. Aihe on tärkeä, aihe on uusi ja uskon, että senkin kautta varmasti sitä kiinnostusta herää, koska se ainakin me ollaan nyt niin kuin viimeisenä kuukausina huomattu, että Suomessa on tällä hetkellä todella kova kiinnostus exoskeletoneiden hyödyntämiseen ja sillä tiellä mekin sitten ollaan. Meidän firma Meditas Oy on perustettu muutama vuosi sitten nimenomaan siihen tarkoitukseen, että halutaan tuoda robotiikan tekoälyratkaisuja arkeen, sosiaali- ja terveysalalle ja nyttemmin sitten tähän työhyvinvointiin. Ja nimenomaan se, että me tuodaan se sinne arkeen siten, että koulutetaan käyttämään ja mietitään yhdessä, miten nämä toimii. Ja teknologia on valitettavasti ehkä joissakin tapauksissa tullut yksittäisenä ratkaisuna sinne työyhteisöön, jolloin se aika monessa tapauksessa, olen ihan käytännössä nähnyt, niin on myöskin voinut jäädä sitten sinne jopa kaappiinkin jossakin tapauksessa ja ainakin hyödyntämättä se investointi, mitä kaikkea sen avulla voitaisiin tehdä. Ja siihen mä halusin sitten muutosta ja itsellä on yli 10 vuoden kokemus lääketeollisuudesta ja medical device puolelta ja olen saanut uusimpien teknologioiden kautta nähdä sen, mitä esimerkiksi laaserit voi tehdä leikkaussalissa. On kiinnostunut siitä, en niinkään siitä nippelitiedosta siinä koneessa, vaan siitä lopputuloksesta tai siitä hyvinvoinnista, mitä sille ihmiselle aiheuttaa, tai miten onnellinen se työntekijä on, kun saa uuden laitteen käyttöönsä. Sillä tiellä ollaan ja sen innostamana sitten maailmalle tuotteita, ratkaisuja lähdettiin sitten etsimään. Mä teen paljon yhteistyötä oppilaitosten ja yliopistojen kanssa ja se on mun mielestä avainsana uusien teknologioiden jalkauttamisessa. Ilman yritys-oppilaitos-yhteistyötä sitä tietoa kentälle ei siirry, koska ilokseni olen huomannut, että yritysyhteistyö on ollut keskeisenä sanana myöskin näissä kehittämisessä ja kouluttamisessa. Ja mun mielestä se on kaikista tärkeintä, että tuodaan yritykset lähelle sitä oppilaitosta, koska sillä tavalla me saadaan sitä uusinta tietoa ja myöskin sitä asenteellista puolta, mistä Toni tuossa alussa nyt muutaman sanan mainitsikin. Ja sen lisäksi, että me tuodaan tuotteita maailmalta, niin me myöskin kehitetään palveluliiketoimintaa. Me avataan tällä viikolla sellainen uusi toimintamalli fysioterapian puolesta, mutta siitä sitten voi vaikkapa LinkedInissä seurata vähän sitten lisää. Mutta lähinnä ehkä tähän tämän päivän teemaan, eli tähän puettavaan exoskeleton teemaan, niin mä laitan vaan tämän ensimmäisen lähtölaukauksen. Eli meidän tarina lähti noiden Skelex yläraja exoskeletoneiden kanssa vuonna 2018. Me oltiin Espanjassa siellä robotiikkamessulla ja mun tavoite oli löytää sieltä exoskeleton hoitajien työn kuormittamisen vähentämisen. Se oli se juttu, mitä mä lähtökohtaisesti olen hakenut maailmalta. Mutta kun ei sellaisia ole. Sellainen, joka olisi oikeasti kehitetty juuri siihen hoitajan työn keventämiseen, nostoihin ja siirtoihin, joka olisi oikeasti siihen saanut luvat juuri siihen myyntiin ja markkinointiin, niin sellaista ei ole. Mutta siellä oli sitten sellainen Skelex-tuote, jota me siellä sitten kokeiltiin ja päästiinkin sitten aika hyvin fiiliksiin sen kanssa ja se oli tosiaankin vuonna 2018. Tuote oli silloin uusi ja yrityskin oli alkuvaiheessa siinä myynnin kanssa, mutta jäi kyllä mieleen ja lähdin sitten seuraamaan sitä Euroopassa, että miten nämä exoskeletonit siellä sitten lähtee liikkeelle ja hyvältä näytti, joten me päädyttiin sitten siihen, että ensimmäinen tilaisuus pidettiin Porissa nyt viime vappuna. Ja ennen kuin me tehtiin sopimusta, koska mä halusin tietää, että mitä teollisuuden asiakkaat sanoo tästä tuotteesta, miten tämä soveltuu sinne työhön. Ollaan niin uuden asian äärellä, että tarvitaan nyt yritysten näkökulmaa siihen. Ja pidettiin tämän samantyyppinen seminaari kuin teillä täällä tänään ja sitten mentiin iltapäivällä yrityksiin ja oli aivan loistava vastaanotto. Mä sanoin, me oltiin viime viikolla itse asiassa Hollannissa, tavattiin näitä Skelexin jälleenmyyjiä siellä ja mä sanoin, että on keskimmäinen kuva, missä on nuo valkoiset huput, niin me kuljetaan Suomessa tollaiset päällä, kun meillä on niin paljon lunta ja ne oli ihan ihmeistä oikeasti, että joo. Et se oli niin kuin tosi hyvä näkökulma päästä meillä tilaisuudessa
silloin 2 paikkaan, mutta myöhemmin sitten useampiinkin kokeilemaan sitä, mitä käytännössä tämä exoskeleton tarkoittaa työssä. Me mentiin semmoisen kuin Agrifutura-firmaan, jossa tomaatteja ripustetaan aina tuolla ylhäällä. Kaveri laittaa niitä, vaikka on nosturi, niin silti joutuu tekemään käsillä tuossa toistuvasti. Ja työ on niin kuormittavaa ja rasitusta aiheutuu olkapäihin, että tämä aivan ihana toimitusjohtaja, joka haluaa kehittää sitä työtä, niin sanoo, että ongelma on myös se, että työntekijät ei jaksa tehdä pitkään sitä työtä. Että siinä alkaa tulla niin paljon olkapäävaivoja, että sitten vaihdetaan työpaikkaa. Ja mä uskoisin, että tämä on aika samantyyppinen ongelmatiikka myöskin monella muilla aloilla. Sitten me oltiin tällaisessa firmassa, yläkuva, siellä on Componenta-niminen yritys, ja siinä oli hyvä esimerkki se, että me mentiin ensin sellaiseen työpisteeseen, missä hihnalta laitettiin tavaroita. Ja kun se oli vaakatason alapuolella tai vaakatasossa, niin Skelex ei auttanut siihen. On hyvä huomata, että tällaiset laitteet, ne testataan ja tiedetään, että mihin ne on tarkoitettu. Että mikäli se laite ei ole sovellettu tai niin kuin suunniteltu juuri siihen työhön, niin se ei kyllä auta. Ja se ei ole silloin se laitteen vika, vaan se, että se työ pitää suunnitella niin, että tähän tehtävään juuri se laite on sitten sopiva. Ja siellä sitten oli taas, tämä ylempi kuva oli taas se, että mihin se Skelex sopii, eli nähdään siinä yläraajakuormitusta tuossa. Eli tässä oli niin kuin ensimmäiset kokemukset yrityksistä, jonka jälkeen oltiin kyllä tosi vakuuttuneita, että tämän kanssa lähdetään sitten eteenpäin, ja tämä on tosi kiinnostava aihealue. Ja muutama muukin esimerkki, missä ollaan oltu mukana seminaareissa ja mukana tilaisuuksissa. Mä pidän näitä tosi tärkeänä, koska nyt ei ole tietoa exoskeletonoista paljon ollenkaan. Mä uskon, että JAMKilla on tosi paljon nyt tietoa suhteutettuna Suomen maahan, ja on ilo ollut seurata tätä teidän innostusta tähän aihealueeseen. Ja tämän tyyppisiä kyllä kannattaa järjestää eri puolella. Mutta tässä on tuote, josta tänään puhun, ja me demotaan se myös tässä edessä. Sitä pääsee kokeilemaan tänään itsekin, mutta tuommoinen ensimmäinen demo on hyvä nähdä jo yhteisesti. Mutta mihin tämä Skelex sitten oikeasti niin kun auttaa? Niin se todellakin auttaa tuohon yläraajan rasitusvammoihin, niihin tehtäviin, joissa on toistotyötä tai staattista kuormitusta, kun kädet on keskitason yläpuolella, joko toistuvasti tai staattisesti. Ja niin kuin tuosta nähdään, niin tuo olkanivel on oikeasti vähän hankala nivel. Siellä on aika monta nivelpintaa, ja siellä on rajoituksia, tokikin vaikka se on pallonivel, niin siellä on vähän rajoituksiakin sitten noissa kudoksissa, kun lähdetään viemään kättä esimerkiksi sisään sivukautta ylöspäin. Ja kysyisinkin nyt käsi ylös, jos jollakin on tällä hetkellä olkapäävaivoja. Onko kellään? Aika vähän. Täällä on tervettä porukkaa, ei ole kuin muutamalla vaan. Hyvä. Mutta se on vähän semmoinen vaiva, joka tahtoo sitten olla, että tulee aina välillä ja oireilee sitten uudestaan. Ja johtuen näistä, mä otin vain yhden kuvan tähän, että siellä on tosiaankin lihasten kiinnityskohtia, likamentteja, siellä on limapussia, ja toistoliikkeet jatkuessaan ärsyttävät niitä kudoksia ja voivat aiheuttaa pitkäaikaista kipua ja liikerajoitusta ja jopa revetä sitten tuossa. Ikääntyminen on yksi, ja sitähän tapahtuu sitten jo aikaisessa vaiheessa, niin se haurastuttaa niitä kudoksia, ja sitä myötä sitten se työn tekeminen, tietenkin jos toistuvasti on sitä liikettä, niin se vaikeutuu. Mutta siellä on niin paljon niitä kohtia, mikä alkaa oireilemaan, ja voi kyllä vaikuttaa siihen työkykyyn sitten olennaisesti. Tässä on Skelex-tuote, joka näette sitten kohta, mutta tuote on siis ulkoinen tukiranka ilman mitään moottoria. Siinä on tällaiset jousivoima, joka tavallaan kerää energiaa ja vapauttaa sen ylöspäin tullessaan. Eivät tietenkään Coca-Cola-reseptiä paljasta ihan kokonaisuudessaan, mutta idea on vähän samantyyppinen, kun muistatte Pistorius Juuksenilla alumiinivanteisilla sitä kilpaa, ja sen jälkeen jostain syystä sitten jossakin vaiheessa ampui vaimonsa, mutta idea on juuri se, että saadaan siitä mielikuva ehkä mistä on kyse. Ja se äly on lukee tuossa Skelex-kohta, niin siellä
on tavallaan se, mistä voidaan säätää sitä kevennystä. Eli kummallakin puolella ylärajoissa on kevennysmahdollisuus 1–4 kiloa. Ja voidaan asettaa vaikka toispuoleisesti riippuen siitä työtehtävistä, että millä tavalla sitä työtä tehdään ja mitä siinä tarvii sitten keventää. Se voidaan ja pitää asentaa oman pituuden mukaan. Että semmoisesta 160 sentistä 195 meillä on ollut pisin, jolle ollaan asennettu, niin saadaan se sopivaksi. No, ongelma on tullut sitten, että aika monessa paikassa on naispuolisia ja pieniä miehiä ja pieniä naisia, ja tämä on ollut liian iso puku siihen, niin me nähtiin nyt viime viikolla semmoinen naisten koko ja naisten malli, ja oltiin siitä kyllä tosi tyytyväisiä, että saadaan sitten tuonne teollisuuteenkin sitten paljon myöskin ratkaisuja sitten siihen. Tuote on siis, niin kuin tuolta näette, niin se on medical device, ja siinä on 1 vuoden takuu sitten tuossa hankinnassa. Tässä on lähinnä ne liikelaajuudet, eli on tärkeää tietää, että mihin se laite soveltuu. Eli tämä laite, niin kuin Anja puhui tuossa nostoista äskettäin, niin tämä ei ole lattialta nostoihin tarkoitettu, tai se ei auta siihen. Mutta laitteen kanssa voidaan tehdä se nosto, että se kyllä niin kuin sallii vapaa liikkumisen, mutta niin kuin tuosta vasemmalla ylhäältä näkeekin kuvasta, niin siihen se ei ole tarkoitettu. Eikä myöskään niin, että ollaan tuossa ihan selinmakuulla tuossa esimerkiksi vaikkapa autoasennuspuuhissa, niin se laite painaa sitten selkää. Mutta kaikki noi tuossa vihreällä alueella, että suurin piirtein vartalotasosta ylätasoihin tapahtuva työtehtävä tai toistotyö, niin siinä kohtaa se keventää. Ja siinä on tosiaankin mitattavia kohtia, eli mitataan tuosta olkapäästä suurin piirtein lantiaan seutuu, se mittat saadaan pituus säädettyä, ja sitten se on olemassa myös erikokoisia käsikuppeja, tuossa on yhdenkokoiset nyt tuossa, ja sitten saadaan vielä se voimataso tai se kevennystaso sitten myöskin kevennettyä näissä. Lyhykäisyydessään siinä, mistä on kyse. Mutta Anja tuossa näyttikin niitä vähän kustannuksia. Mennään tähän työpuoleen vielä enemmän, että oikeastaan niin kuin tällä hetkellä mä oon itsekin työterveyshuollon puolen fysioterapeutti, aikanaan tehnyt sitäkin työtä ja silloin jo mietitty kuumeisesti ratkaisuja siihen työelämän kuormittavuuteen. Ja siitä ajasta on mulla ainakin tosi kauan, ja mä oon vähän huolissani siitä, että meidän poissaolot töissä on edelleen tosi korkeat. Et minkä takia me ei ole löydetty uusia ratkaisuja sinne raskaisiin työtehtäviin, tai onko ne vielä, ehkä työterveyshuollon rooli voisi olla ehkä vähän aktiivisempi siinä mielessä, että niitä uusia keinoja voitaisiin etsiä ehkä vielä enemmän sitten. Mä tiedän, että työn tauotus ja oikeat nostoasennot ja keventäminen on ollut niin kuin vuosikausien ajan ne keskeiset elementit, mutta ilmiselvästi kun näitä lukuja katsoo, niin me ei ole ihan täysin onnistuttu niissä. Ja silti meillä on paljon työtehtäviä, joita pitäisi keventää. Meillä on tosi paljon, onneksi voi näinkin sanoa, tehtäviä, jotka tekee vielä ihminen. Robotti ei pysty tekemään kaikkia vaiheita ja me tarvii ihmisen ne tehdä, mutta se työ voi olla niin raskasta, että siihen pitää löytää sitten kevennystä. Nyt nämä uudet keinot on käytössä myöskin sitten Suomessa. Tässä vähän pientä listaa siitä, oikeastaan tuo oikeanpuolimmainen listaus siitä ammateista, ammattialoista. Niin kuin näkyy, niin kyllähän siellä niin kuin tuolla rakennuspuolella kokoonpanotöissä on kovastikin kuormitusta nimenomaan, joihin ehkä voitaisiinkin vaikuttaa. Ja sitten tällä esimerkiksi maatalouspuolella, RoboCountryside-puolella meillä oli, mä kattelin sitä teidän seminaaria ja siellä oli ihailtavasti esimerkkiä robotisaation hyödyntämisestä myöskin siellä, niin kärkiryhmissä on kuormittavuudessa, mutta siihenkin voidaan vaikuttaa sitten teknologisilla ratkaisuilla, että tämä on niin kuin semmoinen kehittämisen osa-alue. Mutta meillä laki määrittelee sen, että niitä uusia keinoja täytyisi löytää. Että oikeasti se, että me ollaan pitkään tuki- ja liikuntaelin oireiden vuoksi pois työstä, on sekä yhteiskunnalle kallista, on toki inhimillisesti
myöskin suuri asia ihmisen elämässä, mutta jos sillä on jotakin tehtävissä, niin miksi me ei aktiivisesti sitä etsittäisi. Ja ehkä tämä tilaisuus voi olla semmoinen liikehdintä siihen suuntaan, että jokainen teistä voisi alkaa ehkä katsomaan, mitä ihmettä tälle työtehtävälle voisi tehdä, jotta päästäisiin vähän keventämään. Koska siihen voidaan vaikuttaa. Ja jälleen, jos puhutaan tuottavuudesta ja rahasta, niin puhutaan jo sellaisesta summista, että saataisiin vähän vajettakin sitten ehkä korvattua. Mutta ollaan siis isojen asioiden äärellä. Tässä on Skelexin kehittäjä. En näytä tätä videoa nyt, koska mä haluan näyttää meidän tuon demon. Tämä henkilö on Saurav Genomi, joka on intialaistaustainen, tullut Hollantiin opiskelemaan insinööriksi. Ja hänen alkuperäinen sysäyksensä lähteä kehittämään tätä tuotetta. Hän on muusikko ja kädet oli väsynyt sit soittaessa ja oli professorin kanssa lähtenyt miettimään, että mitä siihen voisi tehdä, mutta he olivat päätyneet siihen, että enemmän yhteiskunnassa on olkapää- ja selkävaivaa, että ehkä sillä tavalla voisi sitten lähteä keksimään ratkaisuja niihin, ja 2013 se tie on lähtenyt ja sitten nyt ollaan 2017 vuoden lopussa on tullut ensimmäiset tuotteet ja me siis nähtiin 2018 huhtikuussa, eli siinä on oikeastaan kaari tälle tuotteelle. Hollantilainen tuote niin kuin Laivokin, mutta ovat eri yrityksiä. Ja tässä vähän suuntaa, miten he ovat lähteneet. He ovat koko ajan olleet yritysten kanssa, isojen toimijoiden kanssa yhteistyössä, saaneet testata, kokeilla, kehittää, ja tuote kehittyy ihan mahtavasti. Nyt ovat ottaneet niitä kehityssuuntia mukaan. Et silloin kun me nähtiin tuo tuote, se painoi 4 kiloa, kun me kokeiltiin sitä, ja tällä hetkellä se painaa 2,5 kiloa. Ja he ovat ottaneet huomioon sitten ne kommentit, mitä on kentältä tullut. Koska tulevaisuuden keventäminen robotisaation avulla tuskin on tätä, vaan se menee enemmän juuri siihen suuntaan, että keventävät tuotteet on keveitä, helposti puettavia ja helposti säädettäviä. Ja sen on kyllä huomannut, että se on olennainen asia tuolla työyhteisössä, että me saadaan niin kuin muutamalla vivulla, muutamalla säädöllä itsessä säädettyä, niin silloin ne tuotteet tulee käyttöön. Mitä vaikeampia ne on, niin sen helpommin ne jäävät sinne kaappiin. Mutta heillä oli sitten, me näytetään myöskin niin nyt uusin tuote on toi niskatuki, joka voi olla irrallinenkin. Se ei tarvitse olla tuohon Skelexiin riippuvainen, vaan se voidaan laittaa vaikka vyöllä kiinni tuohon rinnan ympärille, mutta se auttaa, kun tarvii tehdä pitkään taaksepäin taivuttaneena päätä. Esimerkiksi sähköasentajat on ollut tästä aika kiinnostuneita kokeilemaan. Mutta siinä muutamia hyötyjä, mitä tavallaan Skelexin käytöstä voi tulla, mutta ennen kaikkea kaikista tärkein, olipa se mikä exoskeleton tahansa, on se käytännön kokeilu. Että päästään sinne omaan työpaikkaan kokeilemaan, tiedetään onko se juuri minulle, minun tyyppiselle vartalolle sopiva, soveltuuko se siihen minun tehtävään ja ottaisinko minä tämän käyttööni. Että mikä mun niin kun henkisesti oma motivaatiotaso on käyttää tämän tyyppisiä apuvälineitä. Laajasti, niin kuin Toni tuossa sanoi, että Euroopassa ollaan jo liikkeellä. Eli noista maista melkein kaikista tavattiin ihmisiä, ainakin puolesta, jotka joissakin maassa oli jo sitten myyntityötä tehty jo pitempään, ja me kuultiin hyviä tarinoita erilaisista teollisuuden aloista, joissa esimerkiksi Skelexia oli käytetty. Me Suomessa ollaan nyt alkureissussa tai alkumatkalla, mutta mun täytyy sanoa tässä kohdassa se, että mä oon aivan tosi ollut ihastunut siihen puoleen, että kun mä oon ollut pitkään sosiaali- ja terveyspuolella teknologian parissa, niin teollisuus on imassut meidät mukaan. Meillä on niin kuin kalenterit melkein täynnä, siitä tulkaa kokeilemaan, tulkaa kertomaan, voitaisiko me yhdessä miettiä, sopiko tämä juuri meidän työhön. Meillä on paljon työssä poissaoloja olkapäävaivojen takia, että he on kiinnostuneita tietämään, mitä tämä voisi niin kuin ratkaista heille. Ja ne on työnjohtajia,
toimitusjohtajia, projektipäälliköitä, jotka ottaa meihin yhteyttä. Ja tämä on aivan niin kuin mahtava tilanne Suomessa. Mä uskon, että me ollaan nyt semmoisen äärellä, että me voidaan, niin kuin ovet on auki sille kokeiluun. Ihmiset haluaa kurkkia, että mitä tämä voisi olla, ja näinhän se pitää olla. Pitää päästä niin kuin siihen kokeilujen maailmaan. Tulee mieleen viime vai edellisestä viikolta me oltiin yhdessä paikassa, missä työmaalla, jossa meille alun perin sanottiin, että niin hankala työvaihe, että siellä ollaan niin kuin ylöspäin ja pää taaksepäin, että siihen ollaan etsitty tosi paljon ratkaisuja. 6 miestä meidän kanssa yhdessä istui ja me mietittiin, että mitä siihen voisi olla. Ja valitettavasti Skelexin kanssa sinne väliin ei sopinut, missä sitä työtä tehtiin ja mikä on edelleen niin kuormittava. Ja sitten lähdettiin sitä miettimään, että minkälainen se pitäisi olla. Juuri tällaista innovaatiota siellä työyhteisössä on ihan mahtavaa nähdä, että yhdessä lähdetään sitä miettimään. Ja teidän tuleva hanke on kyllä ihan tähän tyyppisen kanssa sitten ihan sopiva. Mutta siellä on sitten Euroopasta, niin ovat jo matkalla mukana, eli lähteneet sitten kehittämään ja siellä on isoja ja pieniä yrityksiä myöskin sitten heillä, joka on tietenkin ilo seurata, että tällaista on. En näytä videoa, näytä vaan näitä työasentoja, joissa tuolla on Skelexit selässä, eli hyvin tyypillisiä, muuten näyttää vähän vaaralliselta tuo. Ja samoin täällä. Niska taaksepäin ja yläraajat tässä tapauksessa sitten melkein ääriasennossa tuolla. Ja tyypillisin, minkä kanssa he tekevät tosi paljon lähteneet liikkeelle, on autoteollisuus. Et siellä on kyllä Skelexia sitten hyödynnetty jo. Ja yläraja exoskeletoneita, ei Skelex ole ainut, niitä on muitakin, niin tosi paljon. Ja logistiikkapuoli voi olla silloin tämän tuotteen kanssa, jos siellä on ylätasolta siirreltävää. Mutta uskoisin, että sillä puolella voi olla enemmän tuo nostopuoli sitten se, mihin tarvitaan sitä avustusta. Mutta mitkä alat sitten hyötyisivät, niin se on tosi laaja. Me ollaan nyt jo huomattu, että tämä on niin laaja sektori, ketkä vois sitä hyödyntää. Ja ihan meidän ensimmäisiä asiakkaita on yksittäinen ammatinharjoittaja, joka tekee puutarhatöitä. Hän halusi, että hän pysyy oireettomana pitempään. Hänellä ei ollut vielä paljon oireita. Hän mietti, että hänellä menee toimeentulo, jos hänen olkapäät menee. Ja mun mielestä oli aika mielenkiintoinen lähtökohta siihen, että juuri näinhän meidän tulisi ajatella. Ja säännöllisesti hänelle soittelen ja kyselen, ja hän kertoo, että kyllä hän on ottanut sen omaksi ihan niin kuin tietoisesti miettii, että se on päällä, että hän haluaa sitä kevennystä saada siihen aikaan. Ja nyt sitten taas noista aloista, niin me ollaan oltu jo tämän 3 kuukauden aikana, niin ehkä 20-30 erilaista paikkaa, missä ollaan käyty. Ja ehkäpä noista rakennusteollisuudessa ei ehkä suoraan olla vielä oltu, mutta tosi monessa eri paikassa kokeilemassa. Ja mun mielestä se on ainut oikea tie mennä sinne. Jos te nyt mietitte omissa työyhteisöissä, että voisiko Skelex olla sopiva teille ja teillä on paljon ylärajakuormitusta, niin ottakaa yhteyttä, niin järjestetään tai voidaan tulla sitten mukaan sinne. Mutta sitten oli mielenkiintoista myöskin, että kun hammaslääkäri otti kanssa yhteyttä, että tämäpäs on mielenkiintoista, että heillä on tosi paljon niskahartiaseudun vaivoja, että voisiko tätä kokeilla siellä. No kokeilla voi, virallista lupaa sille puolelle myyntiin ei ole, koska tämä ei ole sille puolelle tarkoitettu. Mutta tässä oikeasti tarvitaan myöskin tutkimusta siihen, että mitä tuolla sote-alalla sitten voisi olla. Ja toki toivoisin, että joku Suomessa lähtisi ehkä kehittämäänkin juuri sote-puolelle sitten, en tiedä. Mutta mielenkiintoinen osa-alue. Mutta jos oireet saadaan vähemmäksi, niin kyllä ne ihmiset on sitten iloisempiakin. Ja mikä meidän mielenterveys niin kun oireiden määrä on Suomessa, niin kyllä se jatkuva kipukin on siihen yksi tekijä. En sano, että se on ainut, mutta sillä on myöskin merkitystä, että me voitaisiin paremmin siellä työyhteisössä. Nyt me haluttaisiin demota meidän laitetta. Meillä on täällä Petri, joka lähtee pukemaan sen tuolta päälle.
Mä samalla tässä kerron, mitä tapahtuu, mutta näette vähän, että minkälainen prosessi siinä on. Eli toi tuote on tuommoinen yhtenäinen ja tosiaan painaa sen 2,5 kiloa. Ja se laitetaan kuin reppu selkään tai rinkka selkään. Ja tosta vaan lähdetään pukemaan se hartioille ja saadaan se kätevästi molemmat olkatuet tuohon. Ja tuossa on numeroitu vielä, eli 1 on tuo lannevyö, siellä on keltaisella pitäisi näkyä numerot, ja se laitetaan ensimmäisenä ja sitten laitetaan tuosta rinksut kiinni. Ja nyt Petri on laittanut tämän pituuden omalle pituudelle, eli siellä on säätö, kun hän on noin 1,80 m, niin siinä mitataan tavallaan toi 49, joka tarkoittaa etuosaa, mutta ne mittauspuolet on tuolla sitten ohjeessa myöhemmin. Mutta sitten lähdetään tuohon käsivarsikuppia aseen kiinnittämiseen, eli voidaan itsenäisesti vetää se tuosta alaspäin ja kiinnittää se kiinni, ja toinen sitten sisäkautta ja renksut kiinni. Kun se on asetettu siihen omaan pituuteen, niin sen pukeminen kesti ehkä, paljonko olisi kestänyt, 20 sekuntia jotain. Se on tosi nopea laittaa päälle, ja nyt sitten niin kuin näkyy, niin jos hän liikuttelee noita käsiä ylös ja alas sivulle, niin ne liikelaajuudet on ihan melkein täydet. Toki selässä ottaa kiinni, jos ajattelee, mutta pystyy kyykistelemään ja pystyy tekemään niin kuin erilaisia kiertoja, ottamaan alatasosta tuotteja, viemään se sinne ylös. Ja että ainut ongelma, että näyttää vähän Robocopin puvulta, mutta se ei kuulemma ole ollut mikään haittavaa. Se on ainakin tehtaassa aiheuttanut sen mielenkiinnon, että porukat on tulleet katsomaan siihen. Mutta jos sivusuunnassa seisot yleisöön päin, niin ton verran tarvii olla sitä tilaa sinne seinään, että pystyy, jos sä nyt liikuttelet käsiä, että pystyy liikkumaan. Et ihan ahtaaseen paikkaan. Ja sitten toinen on tietenkin se, että siinä on ulkonevia osia. Täytyy huomioida se, että ei jää roikkumaan mihinkään koukkuun kiinni. Ja sitten, että jos on niin kuin maalaus, hitsaus, kaikki tämmöinen pölyät tilat, niin nyt nähtiin juuri, että ovat kehittäneet suojan sitten, että päästään myöskin semmoisiin paikkoihin. Ja myöskin hitsaukseen oli sitten suojapuku olemassa, että kovasti ovat tuoneet siihen kaikkia uutta. Tuossa on myöskin sitten, että voidaan asettaa toi käsivarsikuppi oikeaan kohtaan, että sen ylös tai alas siirtämistä, ja nyt se aika usein saa olla lyhimmillään, ja tuo oli se juttu oikeastaan, että siinä ei riittänyt se säätövara, kun pienemmät naiset kokeili sitä, niin se jäi liian alas, eli ihan tuohon nivelen päälle, niin nyt siinä uudessa naisten puvussa niin saadaan se istuvaksi sitten myöskin pienempikokoiselle naiselle. Ja sitten se kevennyksen säätö on tuolla ylhäällä, että sitä vaan pyörittämällä sit saadaan joko kevennettyä tai sitten laitettua vähän enemmän poveria siihen. Mutta se, mistä se lähdetään se poveri liikkeelle, oikeastaan riippuvainen kehon painosta. Eli nyt noin 80 kiloinen on ehkä siinä kakkosessa, 2,5, josta lähdetään liikkeelle. Mutta sitten jos on rotevampi mies tai enemmän voimaa ja on vaikka työkalu, niin sitten voidaan laittaa sinne 4, joka tarkoittaa sitä, että se tulee melkein tunne, että kädet niin kuin on siinä vetten päällä siinä ihan kevyesti. Mutta se ei ole tarkoitus laittaa täysille niitä voimia siinä alussa, vaan nimenomaan sitten säätää sen työtehtävän mukaan. Mutta semmoinen 2 on tosi hyvä aloitus sitten tuossa alkutekijöissä. Näytätkö se niskatuen vielä siellä takana? Eikä toi voidaan asentaa sitten myöskin ihan irrallisena tai sitten laittaa kiinni siihen vyöhön tuolla erilliseen vyöhön. Ja se on aika tommonen kevyt tuki, joka voi auttaa siinä, kun pidetään tosiaan päätä taaksepäin taipuneena pitempään. Noin. Eli tuossa on niin kuin mahdollisuus saada noita ulkoisia tukikehikkoja sitten. Hyvä. Ja pääsette nyt sitten kokeilemaan tuolla Labrassa, eikös vain tuossa noiden muiden tuotteiden osalta. Hyvä, kiitoksia. Mutta oikeastaan se punainen lanka, mikä meidän firman toiminnassa on toimintakyvyn parantaminen. Olipa se sitten ikäihmisillä tasapainon, muistin koordinaation tai liikkumisen suhteen tai työikäisillä parantaa sitä työssä jaksamista, niin se teknologia on tullut meille mukaan
tähän kuvioon. Ja oikeastaan se on se meidän firman juttu, että me halutaan sitä olla mahdollistamassa parhaalla mahdollisella tavalla. Tuossa on mun yhteystiedot, jos kiinnostaa Skelexin tai muiden asioiden osalta, niin ottakaa yhteyttä. Kiitoksia. Kiitokset Minnalle ja Meditas Oy. Eli miten päivä tästä jatkuu? Lähdetään tuonne Labran puolelle. Sinne on järjestetty, oliko niin, että 5 erilaista demopistettä, missä päästään ihan kokeilemaan, tutustumaan näihin laitteisiin. Eli tosiaan sieltä löytyy Skelexin lisäksi Laevo, Iron Hand, Carbon Hand. Eli näitä päästään sitten kokeilemaan. Ja sen jälkeen siinä on jonkun verran aikaa, tehtiin käydä ihan hyvin syömässä. Ja toive oli, että jotka on lähdössä yritysvierailulle 12.20, että olisi tuolla puolelta pääsee sisälle, eli vähän ennen, eli mielellään 12.20 siinä paikalla tuolla Vaajakoskella. Ja tuolla oli myös järjestetty, että jos jollakin ei ole omaa kyytiä, niin löytyy muutamille sitten myös, että pääsee Jamkin autolla. Onhan paikka tuttu tai tiedossa, ketkä on lähdössä, tai kuka ei tiedä, kysytään näin päin. Ville osaa opastaa tuolta osoitteen, eli mistä löytyy ja mistä. Joo, eli tuolla nouse vielä ylös, niin näkevät, että kuka on kyseessä. Eli Karjalaisen Ville tuolta sitten opastaa. Ja Labrassa voi nykäistä hihasta, eli tuolla on myös toinen Ville tuolla takana, Ville Paosteen. Eli jos tulee kysymyksiä näihin laitteisiin liittyen, ja Anja, myös me ollaan siellä paikalla. Samoin sitten on ilmeisesti lähtikin jo Labraa valmistelemaan. Siellä on Emilia ja Kari Vehmaskoski tuolla myös, eli meiltä voi kysellä näistä laitteista. Lähdetään hiljalleen sinne Labraan päin ja joo. Pitäisi oikeasti nostaa. Koska meillä on kahdenlaista koulutusta ja sitten on näitä, joilla on jo olkapäätteessä kipiä, niin nehän tarvitsevat tehdään erikoislaitteita. Sitten jos on tämmöinen vähän niin kuin opetellaan tätä tekohengitystä tätä annenukeella, niin sitten jos on tämmöinen, joka opettaisi oikeasti nostoon esimerkiksi tai muu. Tämä on hyvä kysymys oikeastaan. Me ollaan tuossa Anjan kanssa tätä pureskeltu ja selvitelty, ja meillä on ollut jopa tämmöinen keissi, missä on koetettu kehittää tällaista. Siinä on omat haasteensa, että saadaan se nosto oikealla lailla ja sitten oikeat hälytysrajat määritelty. Eli jos ajatellaan, että jokainen meistä on hiukan erilainen, eri kokoinen ja lähdetään tekemään sitä, niin oikeastaan ainoa millä sitä ehkä saataisiin, niin pitäisi seurata sitä asentoa, mutta sitten myös lihasaktiivisuutta. Eli alkaa mennä jo aika monimutkaiseksi rakentaminen. Et meillä joitakin esimerkkejä on ollut, ne menee ehkä enemmän tuonne pelillisyyden puolelle ja kuntoutuspuolelle, mutta niitä ei ole suoraan, niin kuin tuossa Minnakin mainitsi esimerkiksi näissä hoitotyössä tai vastaavissa, missä tulee väkisinkin erilaisia nostoja, niin niitä ei ole saanut käyttää siellä. Et se on ehkä enemmän tämmöinen kuntoutuspuolelle ja koulutuskäyttöön, mitä on ollut vielä. Joo, ja meillä on tuossa ajatuksena ollut, että EMGtä käytetään sitten hankkeessakin, eli pystytään myös testaamaan tätä. Joo. Tietysti jos ajatellaan, että on näitä eksoskeletoneita on kahdenlaisia, että on sekä aktiivisia että passiivisia. Aktiiviset avustaa enemmänkin
passiivisessa sä edelleen joudut itse tuottamaan sitä liikettä, sitä voimaa. Ja se tukee, mutta niin kuin taas Anja puhuu tuossa, niin se liike ja suoritukset on edelleen hyvä tehdä oikein, että ehkä kylmiltään ei kannata lähteä tekemään, vaan pitäisi olla se liike hallussa. Ja vastasinko mä kysymykseen? Eli niitä on maailmalla tutkittu jonkun verran. Tietysti jonkun verran tarvitsisi myös lisää tutkimusta ja selvitystä siitä, että mikä tämä pitkäaikaiskäytön vaikutukset on. Osaako Minna sanoa siihen liittyen? Tavallaan esimerkiksi jos on tuommoinen passiivinen, niin silloin se on tavallaan niin kuin polkupyörä, että se avustaa sitä liikettä, mutta sulla on itse vielä sitä lihasvoimaa siinä käytössä tietenkin ja teet sen liikkeen. Mutta se, että pitkällä ajalla tuloksia tai tutkimusta ei vielä ole, koska nämä on ollut käytössä melkeinpä kaikki vasta muutamia vuosia siitä, että aleneeko se hieman. Mutta tiedän, että esimerkiksi tuolla Arkealla Turussa on laivoja useampikin käytössä ja siellä työfyyssari tekee 3 kuukauden välein lihaskuntotestejä juuri tätä kysymystä ajatellen ja siellä ei ollut vielä mitään näkyvissä, että olisi näin, koska eihän meidän niin kuin lihasvoima tavallaan ole vain käytössä silloin, kun me tehdään töitä, vaan siitä, että siellä on niin kuin oikeasti niin kuin myös se vapaa-ajalla tapahtuva lihaskunnan ylläpitäminen on toki tärkeää. Että se ylimääräisen kuormituksen, joka aiheutuu niistä staattisista, niin se on tavallaan se keventäminen. Mutta tuo on hyvä kysymys, koska mä uskon, että sitä tutkitaan kyllä varmasti tulevaisuudessa aika paljonkin siinä. Erittäin tärkeä kysymys, että tutkitaan. Mutta sitten toisaalta yksi tärkeä asia on myös se, että kun tiedätte, että osatyökykyisiä ihmisiä on paljon, he on sairaslomilla ja se heidän työhön palaaminen on usein se kysymysmerkki, että milloin voi palata töihin, niin silloin exoskeletonista voi olla hyötyä siihen, kun ei olla täysin vielä työkykyisenä, että sillä voidaan tukea sitä työhön paluuta ja niitä työliikkeitä. Et kuormitus ei ole niin iso silloin sillä hetkellä. Että exoskeleton voi olla niin kuin käytössä osaan aikaa työhön paluun yhteydessä, tai sitten se voi olla myös työssä jatkuvassa käytössä. Joo, ja niin kuin tuossa nähtiin, niin jos ei tee tuommoista kombinaatiota, niin kuin yhdessä kuvassa oli, niin ne on yleensä aika lailla jonkin yksittäiseen tehtävään ja esimerkiksi justiin käsien kannattelua tai puristusvoimaa tai vastaavaa.